Puusensei on tällainen innovatiivinen tutkimuslaite, joka on yhteiskehitetty heurakan asiantuntijoiden ja luonnonvarakeskuksen tutkijoiden plus meidän japanilaisten kollegoiden kanssa. Ja Puusensein idea on se, että laitteen käviä saa hauskalla tavalla tietoon oman lempipuumateriaalin ja sitten pystyy vertaamaan sen tutkimustuloksen muiden kävijöiden suosikkipuumateriaaliin. Uh, Pusensei was easy to use and it's kind of cute. As a machine as well. So, what you did, there was a screen, and then you answered a few questions, and then you could roll the different tree types. Um, they were on a wheel, and you had to choose which one was your favourite out of the two options. But it's a comfortable material because it feels quite homey, it feels quite safe. It's It's nice to look at and it's nice to feel. Puusensee-laitteella kerätään dataa ihmisten puumieltymyksistä. Me pyritään keräämään sellainen big data, josta pystyy sitten data-analyysissä poimimaan sellaisia trendejä, että mitkä tekijät vaikuttavat ihmisten puumieltymyksiin. Ja sitä me tässä nyt yritetään kirkastaa, että pystyisi myöskin sitten puumuotoilijoille, puurakentajille, arkkitehteille välittää sen tiedon niistä ihmisten mieltymyksistä, jotta voidaan sitten mahdollisimman hyvin kehittää uusia puutuotteita markkinoilla. Puurakentaminen on tietysti tulevaisuutta, ja niin kuin kaiken muunkin rakentamisen kanssa, niin sellaisen oppimisen ja tekemisen kautta päästään eteenpäin ja kehittämään sitä rakentamista. Ja tällä hetkellä on puurakentamisessa käynnissä tällainen uusi kierros, jossa, jossa otetaan sitten isompia askeleita taas eteenpäin ja erityisesti tämmöisen laajempien kohteiden toteuttamisessa ja suunnittelussa. Puun käyttöä sisustuskäytössä on tutkittu maailmalla jonkin verran. Lukessa meillä oli ympäristöministeriön rahoittama Wood for Good niminen hanke ja siinä muun muassa havaittiin, että näissä puuhuoneissa oleskelleet ihmiset aktivoituivat jotenkin miellyttävällä tavalla versus sitten ne henkilöt, jotka työskentelivät sellaisissa huoneissa, jossa ei ollut puu sisustusta. Mulla on massiivipuu, koko puu ollut se, että siinä mä pääasiassa valmistan kaikki huonekalut. Ja siihen mä tykästyn aikoinaan. Siinä on semmoisia ominaisuuksia, mistä on mukava tehdä. tietää, että tekee kestäviä huonekaluja, että niiden minimikesto on 50 vuotta, mielellään paljon pidempäänkin vielä, niitä voi korjata. Ja sitten yksinkertaisesti koko puun työstäminen on, se on valtavan mukavaa, että siinä on, niinku, siinä on niin erilainen tuntu, kun sä työstät mdf tai muita levytavaroita, että siinä on semmoinen hieno, upea luonnon tuntu. Viime vuosina, kuten kaikki tiedetään, niin ekologia ja, ja yhtä lailla vähähiilisyyden aiheet o, ovat nousseet erityisesti esille ja puulla näihin liittyen on, on valmiiksi jo hyviä ominaisuuksia, joten se on aika luonnollinen valinta, kun puhutaan tämmöisestä paikallisesta materiaalista ja, ja vähäpäästöisestä materiaalista ja vähän prosessoidusta materiaalista. Sillä, sillä on lähtökohtaisesti jo, jo aika, aika hienot ominaisuudet näitä ajatellen. No teknologia vaikuttaa varmasti siihen, että tulee erilaisia monipuolisempia tapoja hyödyntää puuta. Yksi hyvä esimerkki on esimerkiksi tällaiset niin kuin, vaikkapa laserleikatut pienesineet ja se on niin kuin mahdollistanut monenlaisia uusia muotoilutapoja. Toki, jos verrataan muihin materiaaleihin, niin tietyihin käyttötarkoituksiin. Toiset materiaalit voi olla tietysti parempia. Ikkuna karmit on ihan hyvä, hyvä tehdä puusta, mutta ikkuna lasiain välttämättä, välttämättä puusta tekisi. Ehkä sekin on jotain sellaista, mitä tulevaisuudessa nähdään. Että tämä on se mielenkiintoinen aihe, mikä puuhun liittyy. Että mä luulen, että meillä on vielä nähty sitä kaikkea mitä puumateriaalista voidaan saada, että nyt ollaan tietysti menossa jo puupohjaisissa tuotteissa erilaisiin muovia korvaaviin tuotteisiin ja, ja mä luulen, että siellä on vielä paljon sellaista nähtävillä. Että ehkä me nähdään sellaiset puupuheiset ikkunalasitkin vielä joku päivä. Mun mielestä puu on hieno materiaali, koska se on kivan värinä ja sit siitä saa kaikkea tehtyä esim. taloja ja kaikkea. Puh tekee materiaalina on mielestäni miellyttävän se, koska se näyttää luonnon ystävällisemmältä aineelta.